Terve kaikille. Mä olen Juho Mediatuotta.filtä ja tuli opettamaan teille Adobe Illustratorin alkeita ja mitä kaikkea työkaluja se meille tarjoaa grafiikan luomiseen. Jos sä oot aivan vasta-alkaja tai jo hetken aikaa ehkä työskennellyt tällä, niin tervetuloa mukaan oppimaan. Toivottavasti pystyn jokaiselle opettamaan jotain uutta. Käydään nyt ensimmäisessä osassa nyt 4-5 työkalua, ehkä jää vähemmänkin työkaluja, mutta käydään muutama työkalu tuossa läpi ja piirretään joku hieno grafiikka ja jatketaan sitten seuraavassa osassa eteenpäin. Ota hei kanava seurantaa, muista tykätä tästä videosta ja sen pitemmittä puhetta lähdetään luomaan grafiikkaa. No niin, nyt olette varmasti saanut Adobe Illustratorin auki. Teillä tulee suunnilleen tämän näköinen näkymäkenttä. Vasemmasta ylälaidasta menette klikkaamaan New File. Teillä aukeaa presettejä, mistä pystytte valitsemaan millaisen artboardin te haluatte tehdä. Me mennään tällä kertaa tekemään webbiä ja RGB-värimaailmassa. Valitaan tuolta Web Large, eli tuo Full HD-kuvakoko tai artboardin koko. Tänne Preset Details te voitte kirjoittaa teidän tiedoston nimen. Laittaa vaikka siihen harjoitus 1. Alapuolella te näette sitten teidän artboardin koon. Meillä nyt tuossa on se Full HD:na ja meillä on vaakana. Tästä saatte pystyyn sen, jos te haluatte, mutta me tehdään vaakakuvaa. Artboardien määrä, se riittää, että meillä on 1 tällä kertaa, kun ei sen enempää tarvita. Bleedejä me ei myöskään tarvita, eli leikkuuviivoja. Mutta jos tehdään painotuotteita esimerkiksi, niin silloin bleedit on hyvä olla siellä. Tuommoiset 3 mm bleedit painotuotteisiin saadaan sitten oikea kokoista materiaalisesta painokoneesta ulos. Värimaailma. Kun nettiin mennään, niin RGB, smykki on painotuotteille. Meille riittää hyvin nyt tuo 72 pikseliä per inch. Preview mode pidetään defaulttina ja sen jälkeen voidaankin painaa täältä create, niin se rakentaa meille sitten tuon artboardin tuonne. No niin, teillä aukeaa nyt sitten artboard tuohon teidän näytölle. Jos teillä ei nyt näytä ihan samalta tätä teidän Illustrator, niin menkää tänne Windows, Workspace ja täältä Essential Classics, niin saatte saman näkymän kuin meikäläisellä. Ja te voitte koska vaan myös mennä tänne Workspace ja Reset Essential Classic, niin se aina palauttaa se sitten siihen alkuperäiseen muotoonsa, sen työnäkymään. Mutta mennään Essential Classicilla tällä kertaa. Nyt meillä on tosiaan artboardia tälle valkoiselle osiolle. Meidän tarvitsisi sitten piirrellä grafiikkaa. Käydään nyt ensimmäiseksi läpi, vaikka tässä on meidän työkalupakki, mitä me pystytään käyttämään täällä Illustratorissa. Siellä on valintatyökalu, mikä on todella tärkeä. Pikakomento V:llä saatte sen suoraan näppäimistä, kun painatte V:tä, niin se valitsee sen. Direct Selection Tool, pikavalinta A:sta, painatte A:ta, niin se valitsee sen. Pystytte vaihtelemaan niitä nopeasti, mikä on sitten sujumpampaa, kun näissä asioissa, grafiikka-asioissa sitten kehitytte. Mutta lähdetään ihan ensimmäisenä, otetaan ihan ensimmäinen työkalu ja piirretään ympyrä. Täältä näette vasemmasta laidasta, teillä saattaa olla myös tämän näköinen tämä, mutta itse tykkään pitää tätä tässä kaksisakaraisessa. Niin tästä nappulasta pystytte painamaan, niin saatte sen samannäköiseksi kuin minulla. 4 työkalua painatte sen pohjaan, niin teillä aukeaa valikko, ja te pystytte valittamaan täältä Star Tool, Polygon Tool, Ellipse Tool, Rounded Rectangle Tool, tai sitten ihan 4 työkalua. Mutta me otetaan toi Ellipse Tooli tosta. Se on myös pikavalinta L. No niin, nyt meillä on ympyrä. Työkalu siellä. Nyt meidän tarvitsisi valita väri meidän ympyrälle. Teillä on varmasti täällä valkoinen ja musta, niin kuin meikäläiselläkin. Mustalla saatte strokein, eli tuon R-viivan, niin otetaan se pois sillä, että klikataan siihen, teillä on näin, klikataan siihen mustaan ja painetaan tuosta None, niin se ottaa sen värin pois sitten kokonaan, että meillä on pelkästään pääväri siinä, eikä ollenkaan strokea, eli R-viivoja. Tuplaklikataan tätä valkoista osiota. Meillä aukeaa värikartta, josta pystytte valitsemaan itsellenne mukavan värin. Minä valittelin valita tommosen kirkkaan keltaisen. Ja sitten kun olette saanut värin valittua, niin painakaa OK, niin silloin se väri on
valittuna siellä. Ympyrätyökalu valittuna, eli pikavalinta L. Voitte painaa myös näppäimistöstä L. Se valitsee tuon muototyökalun. Painatte Shiftin pohjaan ja lähdette hiiren vasenta nappia painamalla tuomaan ihan mistä suunnasta nyt haluatte tuodakaan, mutta minä nyt tuon tuolta oikealta vasemmalle ja piirrätte itsellenne ympyrän. Nyt kun teillä on ympyrä piirrettynä, te pystytte jättämään sen siihen. Otatte valintatyökalun V, klikkaatte sitä, niin se ottaa valinnan siitä teidän objektista. Me halutaan tää aivan keskelle tätä meidän artboardia, niin lähdetään täältä yläkulmasta näkyy align toolit. Näitä kun painatte, niin näette, se keskittää sitä, tai sitten vasempaan reunaan, tai oikeaan reunaan, tai yläreunaan. Niin painetaan se aivan keskelle, eli horizontal align center, ja sen jälkeen vielä vertical align center. Sitten se on aivan jämptisti keskellä se muoto, mikä ollaan piirretty. Nyt kun meillä on ympyrä siinä, painetaan pikavalinta L, tai sitten täältä näin työkalupakista painatte tuon ympyrätyökalun. Valitaan seuraava väri. Mä valitsen nyt aivan pikimustan tuolta ja painan OK. Tämän jälkeen Shift-pohjassa lähdetään tekemään, joku jo varmaan arvaa, että mitä ollaan tekemässä, mutta tehdään sinne ympyrän sisälle toinen ympyrä. Nyt kun olette saanut tuon ympyrän tehtyä, painetaan pikavalinta V, eli V:tä, tai sitten valitsette täältä Selection Toolin. Otatte valinnan, jos ei te vielä ole valinta siinä mustassa pallossa, jonka jälkeen otatte valinnan, painatte hiiren vasenta nappulaa ja altti pohjaan ja lähdette vetämään, niin se tekee siitä kopion teille. Ekstra tippi tähän vielä, että kun te olette tehnyt sen kopion, niin jos te haluatte tehdä lisää näitä palloja niin paljon kuin te haluatte, niin painatte Ctrl-D, valinta ja Ctrl-D:tä. Te pystytte tekemään niin monta kuin te haluatte ja se tekee aina saman välimatkan välein, mutta me ei nyt niitä tarvita. Te pystytte tosiaan poistamaan ihan minkä vaan, jos te haluatte, vaikka klikkaatte sitä Selection Toolilla ja Delete, niin se poistaa sen. Ja Ctrl Z, niin se palauttaa sen. Nyt meillä on tämmönen, no joku voisi luulla, että on smiley, mutta ei välttämättä ole. Voi olla myös keilapallo, kyllä lisätään siihen yksi reikä lisää, mutta ei sentään lisätä. Tehdään smile-merkki tästä. Tosiaan valintatyökalulla pystytte liikuttelemaan näitä palloja, teette silmät sille vaikka näin. Se rupeaa jo muodostumaan siitä pikkuhiljaa. Jos te haluatte zoomata tätä artboardia, niin altti pohjaan ja hiiren rullalla niin pystytte zoomaamaan sitä aika todella lähelle. Ja tältä meidän hienolta hymynaamalta puuttuu nyt vielä suu, eli otetaan täältä sitten pikavalinta L tai sitten painatte tuolta työkalulaatikosta ympyrätyökalua, valitsette värin, minkä haluatte sinne. Minä valitsen valkoisen, painatte OK, sen jälkeen hiiren vasen pohjaan ja lähdette piirtämään sellaisen suun kuin tuohon haluatte tehdä. Sitten painatte vaan pikavalinta V:tä tai otatte tuolta työkalulaatikosta ton ja klikkaatte minne vaan, niin se poistaa valinnan. Ja näin teillä on ensimmäinen grafiikka lähestulkoon valmis. Näitä objekteja, mitä me ollaan nyt tänne rakennettu, eli tämä iso ympyrä ja nämä kaksi pientä ympyrää ja sitten myös tämä suu, niin te pystytte koska vaan muokkaamaan valintatyökalulla. Kun te klikkaatte sitä, te pystytte nappaamaan vaikka tuosta ankkuripisteestä kiinni ja se muokkaa sitä teidän haluamalle tavalla. Jos se haluaa aivan pyöreitä, niin voitte tehdä vaikka tuollaisen. Nyt otetaan Selection Tool, eli pikavalinta V. Minä kerron aina nämä pikavalinnat sen takia, että se nopeuttaa teidän työskentelyä todella paljon. Otatte valinnan tästä, painatte pikavalinta A, eli A-näppäimistöstä, eli Direct Selection Tool. Nyt te huomaatte, kun meillä on tämä valinta tästä suusta, eli objektista, niin täällä on ankkuripisteitä. Ja tällä työkalulla te pystytte valitsemaan yhden ankkuripisteen pelkästään. Te pystytte, se tekee tämmöiset henkselit tänne, niin te pystytte tällä taivuttelemaan sitä.
te pystytte ottamaan tästä ankkuripisteestä kiinni ja vetämällä, pitämällä hiiren pohjassa te pystytte tekemään sille vähän iloisemman hymynaaman. Vähän tämmöisiä erilaisia vaihtoehtoja. Kokeilkaa rauhassa. Jos te ette pysy ihan perässä, niin voitte pausata video ja testailla erilaisia vaihtoehtoja. Nyt oltaisiin käyty 3 työkalua läpi tässä. Käydään seuraavassa osiossa vähän enemmän työkaluja taas läpi. Muistakaa ottaa kanava seurantaa ja niin tehdään hei sellainen hauska leikki, että teillä on varmaan Instagram-tili, niin laittakaa Instagram-storeihin, millaisen hymynaaman te teitte ja täkätkää mediatuottaja Instagram-kanava sinne ja käykää ottamassa sekin myös seurantaan, niin mä voin heittää teille sitten kommentteja, että millaisia hymynaamoja sieltä oikein tuli.